Parantaako skenaariotyöstrategian strategian laatua? Oikein käytettynä löytää timanttisia uusia mahdollisuuksia. Väärin käytettynä toiminta voi halvaantua. Tässä muutama skenaariotyön ansa, joihin kokematon voi tipahtaa. Puhkianalysointi. Asioita analysoidaan liikaa ja punainen lanka katoaa infoähkyyn. Syntyy harhakuva, Epämieluisat tulevaisuudet leimataan epätodennäköisiksi ja tarraudutaan vanhoihin uskomuksiin. Pelko ui puseroon. Epävarmuuksien ylikorostaminen hävittää fokuksen strategiasta ja suunnan johtamisesta. Entä mitkä ovat skenaarioajattelun hyödyt, kun sitä käytetään oikein? Se avartaa ajattelun boksin ulkopuolelle. Se haastaa vanhat uskomukset ja oletukset. Se auttaa löytämään uusia luovia ratkaisuja strategiaan. Jo muutamassa lyhyessä työpajassa voit luoda tajunnan räjäyttävän skenaariotarkastelun. Kiteytä se yhdelle sivulle ja happotestaa strategiasi.